Morjesta ja tervetuloa takas Arrakikselle. Mä olen Miika. Frank Herbertin Dyyni-sarja on saanut lukuisia sovituksia alkuperäisten kirjojen lisäksi. Tällä kanavalla käsittelin taannoin ensimmäiseen trilogiaan kautta kirjaa, mitä se nyt ottaa, ja sekä tarkemmin vielä David Lynchin vuoden 1984 elokuvaan pohjautuvan Dune-pelin vuodelta 1992. Katso se nyt ensin, jos et ole vielä kattonut. Mä odotan tässä, paina paussia ja katso se, tuossa linkki. Noin, kiitos. Myös tämän videon aiheena on Dune-peli vuodelta 1992, joka ei siis ole jatko-osa, vaan kyseessä on ikään kuin esiosa, eli prequeli. Tavallaan. Ei oikeastaan, mutta tavallaan. No ei se kyllä oikeastaan ollenkaan, mutta on se. Dunella ja Dune 2 ei siis ole varsinaisesti mitään tekemistä keskenään muuta kuin aihepiiri, tapahtumapaikka ja muutama valittu sukunimi. Viulut ja kryysveitset on maksanut kuitenkin sama tuotantoyhtiö eli Virgin Interactive. Tämä Cryon kehittelmä Dune aikaisemmalta videolta oli siis saanut sekavan myyntipuheensa takia rahoittajilta hylsyjä. Mitä siellä kulisissa sitten loppujen lopuksi sen kanssa tapahtui, riippuu vähän siitä, mikä lähde on ollut käytös. Yhden tarinan mukaan rahaa vähän niin kohdettiin salaa sinne, toisen mukaan vähän vahingossa. Yhden mukaan rahoitus piti perua, mutta se jäi jotenkin vaiheeseen, kukaan ei Ranskaan muistanut sanoa, että rahaa ei enää tule. Yhtä kaikki tilanne siellä Ranskan maalla oli, sanotaanko, kiharainen. Tämän Dynin hintavat lisenssit poltteli kuitenkin joka tapauksessa Virginin Martin Alperin taskun pohjalla kuumana kuin Arrakiksen hiekka. Ne oli saatava pikaisesti poikimaan tuottoa. Rohdon oli niin sanotusti virrattava, joten Virginin katseet kääntyivät Las Vegasiin, jossa majansa piti pieni pelistudio nimeltä Westwood Associates. Vuonna 1985 Brett Sperrin ja Lewis Casselin perustamalla Los Angelesin Westwoodin kaupunginsa mukaan nimetellä firmalla oli kokemusta ja menestystäkin lisensoitujen pelien valmistamisesta esimerkiksi Dungeons & Dragonsin ja Battletechin merkeissä. Virgin päätti aloittaa tunnustelut yhteistyön aloittamiseksi ja yksi lisäsyy Westwoodin valitsemiseen oli ilmeisestikin tämän Martin Alperin mieltymys seikkailupeleihin ja tavoite toistaa Sierra Onlinein menestys silläkin saralla. Westwoodin työllä alla oleva Legend of Kerendia seikkailupelin demo teki tämän tavoitteen suhteen ison vaikutuksen Virginin kykyjen metsästäjiin ja niinhän siinä kävi, että Westwood lunastettiin melko pian Virginin tytäryhtiöksi ja nimen loppuun vaihtui Associatesin sijaan Studios. Dunen kehitys oli siis rapakon toisella puolella Ranskassa edelleen täydessä vauhdissa ja asia valkeni myös Westwoodin pojalle aikanaan, kun vastoin kaikkia odotuksia pelin seuraava kehitysversio tipahti Virginille nähtäväksi. Cryon tuotanto oli kuitenkin sen verran hämärän peitossa, että edes tämän pelin genre ei ollut siinä vaiheessa ihan täysin selkeä, ja sehän jäi lopullisessa tuotteessa hieman avoimeksi. Seikkailupainotteisen euroserkkunsa sijaan Amerikassa päätettiin tietoisesti valita ihan toinen reitti. Siinä missä Frank Herbert yhdisteli aikanaan kirjaansa melkoisen hivakan erilaisia elementtejä, tuottaja Brett Sperry tiimeineen Westwoodilla katsoi, että parhaiten pelillistettävä piirre Herbertin kirjoissa on nimenomaan se sota rohdon ja Arrakiksen hallinnasta. Tiimi päätti yhdistää tämän parhaat piirteet tähän peliin, siis parhaat piirteet omista suosikkipeleistä ja kehittää niistä jotain, mikä olisi sitten lopulta osiaan suurempaa. Dune 2:n alkuasetelmahan on ihan sama kuin kirjoissa. Maailmankaikkeuden kallisarvoisinta ainetta, eli rohtoa, spicea, löytyy vain yhdeltä planeetalta maailmankaikkeudessa. Elikkä Dyyniltä. Galaksin keisari Fredrik IV on juuri päättänyt valtaistumesta sotimisen veljensä kanssa ja kyseisessä rytäkässä hankkiutunut aivan raivostuttaviin velkoihin. Veloista päästäkseen Freddy kääntää katseensa Arrakiksen hiekkakentille ja heittää haasteen kolmelle mahtisuvulle. Se, joka kerää keisarille eniten kallisarvoista rohtoa, saa Dynin hallintaansa ja siivun verotuloista. Mukana kisassa ovat mahtisuvut Atreides, Harkonnen ja tietysti Ordos. Eiku hetkinen. Ei tässä ole oikein mitään samaa. No joo.
Eli jos Kryo otti muutamia vapauksia tämän alkuasetelman suhteen, niin Westwood heitti ne ladan takakonttiin ja syötti koko romuhiekkamadolle. Dyyni-kirjojen ja elokuvan sotahan ei siis ole kauhean tasaväkinen. Se on dramaattinen, eeppinen, mutta strategiapelin asetelmana ei ehkä sit kuitenkaan, koska on iso Harkonnen ja pieni Atreides, tai no, miten se nyt ottaa, mutta kuitenkin. Kryokin teki peliä tästä aiheesta, niin Westwoodin piti jotenkin siitäkin erottautua. Ja Brett Spearin tiimi päätti säilyttää merkittävät tekijät Dyynistä, niin kuin Arrakiksen hiekkamatoineen, mausteineen, freemeneineen, selkään puukottavan keisarin hyvät, Atreidesit, pahat, Harkonnen, jne. So far so good. Kelloa vaan käännettiin kuitenkin tuhansia vuosia ajassa taaksepäin ennen romaanin ja elokuvan tapahtumia vaihtoehtoiseen ja erittäin ei-kanoniseen aikajanaan, jossa Dyyniä ollaan vasta kunnolla valtaamassa ensimmäistä kertaa. Tai ensimmäisiä kertoja. Ja tässä kohdassa välihuomiona ainakin itselle nämä seuraavat juonenkäänteet on jäänyt aikana hieman hämärän peittoon. Satuin omistamaan semmoisen vähän epävirallisemman version, jossa ei sattunut manuaalia olemaan mukana, jossa tämä juoni isosti kerrotaan. No, Atreidesin ja Harkonnenin ilmeisen pitkävihaset suvut on edelleen, tai siis on jo tässä vaiheessa olemassa ja toistensa kurkuilla, ja Westwood poimi kolmanneksi osapuoleksi Ordos-kauppiassuvun ja eri keisarin, jotka löytyy ainoastaan semmoisesta Dune-ensyklopedia-kirjasta. Tämä Dune-ensyklopedia on eräänlainen fanien kirjoittama tämmöinen syventävä teos Dyynille, jonka tuotannossa Frank Herbert ei ilmeisesti pois lukien mahdolliset salanimet suoraan ollut mukana esipuhetta lukuun ottamatta. 1984 eli muutamaa vuotta ennen Herbertin kuolemaa valmistunut kirja on kirjoitettu historiallisena dokumenttina Dyynin maailmasta, joka ei kaikilta osin pidä paikkaansa, sillä historian kuten tiedämme kirjoittavat voittajat ja muutenkin yksityiskohdat saattaa vuosituhansien saatossa elää. Tämän kirjan artikkelit on rustannut 10 eri kirjailijat ja sen koosti Frank Herbertin hyvä ystävä, yhdysvaltalainen kirjallisuuden professori tohtori Willis McNeely. Vaikka itse sitten kirjoissaan tekikin tämän ensyklopedian artikkelit osittain ei-kanoniksi, Herbert antoi kuitenkin tälle kirjalle siunauksensa, joskin sitten miehen kuoleman jälkeen tämä perikunta on estänyt uusien painosten ottamisen ja muutenkin ilmeisesti aika lailla pyrkinyt unohtamaan koko kirjan olemassaolon. Aika mutkainen keissi se. No, joka tapauksessa takas pelimaailmaan. Pelin aikanaan todella näyttävän alkudemon jälkeen Bene Gesserit opas kehottaa pelaajaa valitsemaan puolensa mahtisukujen välillä. Ja toi alkudemo oli kyllä semmonen, että kun tuli kavereet käymään, jolla ei ollut PC:tä, niin mä aina näytin ton alkudemon niille, koska se pudotti leuat silloin. Osapuolista tässä tapauksessa siniseen verhoutunut Atreides on jälleen tarinan niin sanotut hyvikset, jos nyt sodassa semmosia edes on olemassa. Atreidesin sotavoimat painottuu lähtökohtaisesti kevyeen jalkaväkeen ja monipuoliseen kalustoon, erikoisluutena ääniaseet ja hyvät välit Freemen alkuasukkaisiin. Kaladanilta lähtöisin olevat Atreidesit on kautta aikojen pyrkineet kuitenkin ratkaiseen ongelmat lähtökohtaisesti diplomatian keinoon, joka osoittautuu no suoraan sanottuna vähän vittumaiseksi hommaksi, kun vastapuoli alkaa laulattaa 190 mm ydinkäyttöisiä ja tuplaplasmatykkejä Devastator-tankeistaan ihan kysymättä ja yllättäen. Kyseessä on tietenkin galaksin alhaisin rupusakki, Atreidesin veriviholliset eli Harkonnenit. Elikkä siis nämä osapuolten värit on vetästy ihan hatusta, jos lähdemateriaalia katsotaan. Siellä on Atreidesilla on ainakin vihreätä ja punaista ja Harkonnenilla on sinistä ja oranssia, mutta anyway. Siniset hyviä, punaiset pahoja. Ne on jopa siis Bene Gesserittojen silmissä melko tämmönen levoton joukkio. Sitä on, organisaatio muuttuu sisäisten saleja julkimurhien takia ihan jatkuvasti ja on ihan vahvoja epäilyksiä siitä, että nämä ydinkärkiä summittaa ja surrutta nakkelevat Harkonnenit ei ole mukana rohdon, vaan ihan puhtaasti sotimisen ilosta. Kolmas osapuoli, jääplaneetalta saapunut ja vihreä verhoutunut Ordos on eräänlainen kartelli. Lipeviä kauppiassukuja, jotka luottaa juonitteluun, sabotaasiin, palkkasotilaisiin. Ordosin erikoisuutena on vastustaja yksiköiden keikkaaminen ja rakennusten keikkaaminen sabotööriä ja Deviator-hermokaasuohjusten kanssa. Ja siinä missä Harkonnen luottaa raskaaseen, hitaaseen kalustoon, Ordosilla painotus on nopeudessa ja erikoisyksiköissä. Ja Atreides pyrkii sitten vähän siinä välissä tasapainoilemaan.
Jonkun naistijoukkiosta riveihin pitää siis nuorena komentajana astua ja sitten se varsinainen ralli vasta alkaa. Your battle for doom begins. Now. No, Dune 2 etenee puolen valinnasta riippumatta pitkälti samalla kaavalla. Ensin osapuolen mentaatti toivottaa pelaajan tervetulleeksi joukkoihin ja nuoren komentajan hommana on kerätä vähän rohtoa ja perehtyä pelimekaniikkoihin. Ja pelin sotaahan ei siis käydä romaanista ja leffosta tuttujen suojakenttien miekkojen voimin, vaan taistelukentällä kyllä kiväärit, tankit ja ohjukset. Ensimmäisessä tehtävässä vastassa on lähinnä muutamia yksittäisiä solttuja tiedustelijoita, homma on melko yksinkertaista, niin kuin opettelu. Tehtävän suorittamisen jälkeen aukeaa Dynen strateginen kartta, jossa pelaaja valitsee läänin, johon seuraava tehtävä sijoittuu. Vähitellen voittojen myötä, tappio ei siis ole vaihtoehto, vaan game over, pelaaja joutuu jatkuvasti rajumalla arsenaalilla nokikkaan kilpailijoiden kanssa, kunnes nämä joutuu nurkkaan ajattuna yhdistää voimansa ja tietenkin se petollinen keisari lopulta sotkeutuu rähinöihin mukaan sardaukkareiden tai santarunkkareiden, kuten niitä aikana kaverien kanssa kutsuttiin kanssa. Jokaisella osapuolella loppudemo ja keisarin hulvattoma karu kohtalo on muuten hieman erilainen. Dune 2:n tuottaja Brett Sperry kuvaili ohjelmaa Joe Bostickille suurin piirtein millaisen pelin haluaisi nähdä. Bostick teki työtä käskettyä ja valmistunut prototyyppihän olikin välitön hitti. No ei, itse asiassa ensimmäinen prototyyppi osoittautui tylsäksi ja liian helpoksi. Ideoita piti alkaa vähän työstämään. Tohon aikaan pelien tekeminen oli melkoisen paljon pienimuotoisempaa, tiimit oli pienempiä, tuotanto orgaanisempaa, joten pelirakenne alkoi muotoutua ikään kuin lennossa, osittain ainakin. Tiimi alkoi tosissaan miettiä vaikutteita omista suosikeistaan, inspiraatiot oli lukuisia, mutta ainakin seuraavia esimerkkejä kehittäjien haastattelussa on noussut. Sid Meierin megahitti Civilizationista, jossa ohjataan kokonaisen kansakunnan nousua, poimittiin Fog of War, musta huntu, joka peittää taistelukenttää ennen kuin pelaajan yksiköt tutkii alueen ja resurssien kerääminen ja sen myötä teknologian kehittyminen peli edetessä. Jumalpeli Populouksesta Westwood poimi tämmöisen hiiripohjaisen käyttöliittymän, joka mahdollisti huomattavan dynaamisen ja nopean ja ennen kaikkea reaaliaikaisen pelaamisen, joka ei monen senään sotapelin tyyliin ollut siis nimenomaan vuoropohjainen, vaan vaati pelaajalta nopeata toimintaa. Ja ilmeisesti myös sen ajan Mäkkien käyttöliittymä toimi yhtenä inspiraationa tälle uudelle käyttikselle. Varovasti veikkaan, että tämän kanavan katselijoille on aika tuttu nimi. Kolmantena ja kenties tärkeimpänä inspiraation lähteenä Dynelle toimi vuoden 1989 Sega Mega Drivelle ja Genesikselle julkaistu Herzog 2-niminen, no, esireaaliaikastrategia, jossa pelaajan tai pelaajien kaksin pelissä tarkoitus oli tuhota toisen tukikohta valtaamalla hävittäjäaluksella strategisia pisteitä kartalla, valmistaen kuljettaen tekoälyn ohjaamia tankkeja, laivoja ja muita sotaisia yksiköitä ympäri karttaa. Pelaaja pystyi myös jalkautumaan ja johtamaan hyökkäystä henkilökohtaisesti. Näistä ja toki lukuisista muista inspiraation lähteistä muodostui kokonaisuus, josta tuli melkein välitön klassikko ja määritteli kokonaisen genren, jonka vaikutukset tuntuu edelleenkin tänä päivänä. Siis vähän niin kuin siitä kirjasta, johon tämä peli löyhästi pohjautui. Se, että pelin nimi ja asetelma on saanut nimensä Dynestä, on mun mielestä lähinnä sattumaa. Tämä peli olisi joka tapauksessa ollut merkkiteos, vaikka se nyt ei olisi lisenssipeli ollutkaan. Kenties Dynen settingi ja lisenssi lisäsi kuitenkin kiinnostavuutta, mutta kuitenkin spekulaatiota, en tiedä. No joo. No, pelissä on häkellyttävän paljon elementtejä, joita tosiaikastrategiat tulisi käyttämään, no, melko ahnaasti jatkossakin. Hiirimaailmankartta, resurssien keräys, tukikohdan rakentaminen, yksiköiden tämmöinen puhekuittaus, toisistaan poikkeavat osapuolet jne. Kaava on aika selkeä. Rakenna tukikohta, kerää rohtoa, rakenna yksiköitä, muussa on vihollinen. Homma on siinä. Hirveästi vaihtelua tässä pelissä ei vielä ollut. Tyynin ollessa kyseessä pelaaja ei voi rakentaa tukikohtia hiekalle, koska hiekkamadot ja no hiekka.
Pelin kallioiden päälle rakennetut tukikohdat alkaa helposti rapistuun vähitellen ja ne on aluksi heikossa kunnossa, jos pelaaja ei rakenna niitä betonilaattojen päälle. Ainoa pelissä kerättävä resurssi on rohto eli spice, joka ei olekaan ihan vaaratonta puuhaa, sillä jalostamo- ja rohtokenttien välissä kulkevat puimurit on vihollisten hyökkäysten lisäksi jatkuvassa vaarassa tulla matojen ahmaisemaksi. Kyseiset liarot vetävät muuten joutessaan muutkin hiekalle unohtuneet yksiköt yhdellä haukkauksella parempiin suihin, eli se on vähän niin kuin neljäsosapuoli tässä pelissä. Kerätyllä spicella pelaajan täytyy laajentaa tukikohtaansa energian ja sotimisvehkeiden tuotantoon tarkoitetulla rakennuksilla, ja muutenhan tulee hyvin nopeasti turpiin. Pelissä ei ole erityisen paljon erilaisia yksiköitä, mutta riittävästi, että homma pysyy raikkaana eri puolilla pelatessa, koska tarjonta on jokaisella osapuolella hieman erilainen. Pelin tekoäly koittaa laittaa pelaajalle hanttia parhaansa mukaan, mutta se on valitettavan alkeellinen, oli jo silloin. Se osaa hyökätä ainoastaan suoraan päin näköä yhdestä suunnasta, kokkaamisesta ei tietoakaan, ja se ei myöskään osaa kerätä isompaa joukkoa, vaan sitä mukaan kun yksiköt valmistuu, ne lähetetään pelaajan tykkitornien muussattavaksi. Varsinkin loppupuolella se on semmoista myllytystä. No, pelaajatietokone sotii suurin piirtein samoilla säännöillä, mutta jotain pikkunarrauksia komputteri hyödyntää paikoin, esimerkiksi rakennusten sijoittelussa, rahanhallimisessa ja näkee pelaajan yksiköt aina. Dune 2 on pelkästään yksin peli, monin pelattavasta tämmöisestä tämän tason strategiapelistä ei tuolla ainakaan meikäläinen osannut edes haaveilla, ja Dunesta julkaistiin muutamaa vuotta myöhemmin versio Sega Mega Drivelle, joka muistuttaa grafiikoltaan aiemmin mainittua Herzog Zweita melko paljon, ja versiossa on paljon samaa, mutta aika erityyppisiä ne kuitenkin on. Itse en ole tätä Mega Drive-versiota ikinä pelannut. Dune 2:n äänipuolesta voisi todeta, että vaikka säveltäjä on eri ja pelit on tehty toisistaan erillään, musiikit on paikoin häkellyttävän samanlaiset kuin Cryon Duneissa. Säveltäjä Frank Klepacki oli ottanut inspiraatiota Cryon Duneista ja Lynchin leffan soundtrackista. Mennään sitten kuitenkin ihan omaan suuntaan. Musat on erinomaisia tässäkin ja elää dynaamisesti tämän toiminnan myötä. Viholliskosketuksessa musat muuttuu menevämmiksi jäneen. Ääninäyttely jättää paikoin hieman toivomisen varaa, mutta ei se mitenkään erityisen heikko esityskään ole. Sen jälkeen Dune alkoi nopeasti niittää mainetta, tai Dune 2 alkoi nopeasti niittää mainetta ja hyviä arvosteluita pelilehdissä. Pelistä tuli valtava menestys, eikä sen merkitystä kokonaisen genren ja osaltaan e-sportsin yhtenä kantaisänä voi mitenkään kiistää, vaikka se itse onkin aika rajuja puremia ajan hampaalta saanut. Dune 2 sai aikanaan jatkoa nimellä Dune 2000, mutta se oli vähän enemmänkin tänne remake. Dune oli alkusoitto Command & Conquer-sarjalle, josta tuli vielä isompi hitti, ja lähes kaikki Dunein terävimmät kulmat oli siinä kohti hiottu pois. Loppu on historiaa, pelaamisen historiaa, e-sportsin historiaa, you name it. Noniin. Vuoden 1992 Dunit on nyt esitelty, kumpi on parempi? Kysymys ei ole ihan helpoimmasta päästä. Cryon Dune on mun mielestä siis niistä kahdesta se parempi peli, mutta Westwoodin Dune 2 on merkittävämpi peli. Siinä on vaan se ongelma, että huomattavasti parempia saman genren pelejä on ja paljon. Vaikka siitä korjaisi sen selkeimmät puutteet, käteen jäisi melko yksitoikkonen lajityyppisä edustaja. Siitä on fanivoimi julkaistu tämmöisiä avoimen lähdekoodin versioita, kaikenlaisia tulkintoja, jotka lisää modernien strategiapelien ominaisuuksia, parantaa tekoälyä. Lisää monin pelin, mutta Dune 2 siellä pohjalla kuitenkin on. Cryon Dunelle ei sen sijaan ole juurikaan kilpailija, koska ihan äkkiseltään ei tule saman genren, tai no, mikä se genre nyt sit onkaan, edustajia oikeastaan mieleen. Siinä on uudelleen peluarvoa kuitenkin jonkun verran vähemmän. Yhtä kaikki, molemmat pelit on oman aikansa merkkiteoksia mun mielestä. Omalla kohdalla herätti edelleen voimassa olevan kiinnostuksen science fiction genreen ja erityisesti Dyniin. Pelien jälkeen tuli kirjojen lukemisen aika, josta yritin turhaan etsiä merkkejä Ordosista. Huonompi homma. Ei ollut. Ennen loppua pysähdytään hetkeksi. Kuvitellaan Dune 2:n maailmaan sijoittuva tämmönen ison budjetin HBO- tai Netflix-sarja, jossa tasaväkiset Atreidesit ja Harkonnenit ottaa toisistaan mittaa galaktisella näyttämällä. Ja en tiedä susta, mutta mä kyllä katsoisin sen sarjan.
No joo, en pidätä hengitystäni sen suhteen. Dyynistä on tämän videon julkaisun tienoilla julkaistu nyt se lopultakin se massiivinen Denis Villeneuven suurelokuva, joka on elokuvateattereihin ilmaantunut tämän videon aikoihin. Jos et ole vielä nähnyt sitä, lämmin suositus, käy katsomassa se. Ja meikäläisen arvion siitä näkyy Parasta asiakanavalla linkkiä jossain. Ja siellä kuulet vähän enemmän meikäläisen kantaa ja Parasta asiaa Simon kantaa tähän kyseiseen aiheeseen. Mutta tässä Dyyni tällä erää. Heitä kommenttikenttää jotain juttuja. Jos tykkäät mun kontentista, paina tilaa-nappulaa. Ei ole pakko. Mä olen Miika. Tää on Korsu. Tää on Pointteja klikkaa. Kiitos kun katselit. Tervetuloa toistekin. Lisää kontenttia tulossa. Heippa!